Lord Easy, Arctic Elsa, Little Blue Angel, Effronte Photo, Capta, Count Forte ja Capo. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, yksi Jolly Roy vauhdikkaasti matkaan, samoin viisi Werner Ors, joka tavoittelee kärkipaikkaa, ja välissä on kaksi Gracewall Swamp, joka riistää keulapaikan, laukka numerolle 3 Kalleilla Louis. Gracewall Swamp on kärjessä, 5 Werner Ors on rinnalla, johtavan takana yksi Jolly Roy, sisärataa tulee seuraavana 9 Effronte Photo, se on kolmannessa sisällä. Toista rataa toisena tulee numero 4 Fade to Black, 3 Kalleilla Louis hylätään pitkän laukan vuoksi. Gracewall Swamp, Ari Moilanen ravaa kärkipaikallaan ja puolikkaan väliaika merkataan sen lukuun. Se on 11-0. Rinnalla on Werner Ors, johtavaa seuraa yksi Jolly Roy, sitten toisella 4 Fade to Black, kolmas ulkona on 7 Arctic Elsa, neljäs ulkona 12 Capo. Sisärataa kolmantena 9 Effronte Photo, neljäs sisällä on 10 Capta, viides sisällä 11 Count Forte ja hännillä sisärataa 8 Little Blue Angel. Odottavat ovat tunnelmat, 7,5 metriä matkaa maaliin, Gracewall Swamp, Ari Moilanen johtaa lähtöä, sen ulkopuolella 5 Werner Ors ja Hannu Torvinen. Johtavana takana 1 Jolly Roy, Tapio Perttunen, toisessa ulkona 4 Fade to Black, 1000 metriä mennään 12-0. Ylä-Savon ammattiopisto, Kuopio Stakes finaalissa, 500 metriä matkaa maaliin. Kovin helpolta näyttää tuo 12 vauhtinaiden hevosten kintereissä. Gracewall Swamp johdattaa joukon loppukaarteeseen, rinnalla tekee sitkeä esitystä Werner Ors. Johtavana takana yksi Jolly Roy vailla väylää, Fade to Black jatkaa neljäntenä, 9 Effronte Photo viidentenä. Taustalta yrittää Capo kolmatta rataa, mutta kärjessä on numero 5. Evan numero 2, Gracewall Swamp. Sen takana tulee numero 1, Jolly Roy. Toista rataa Werner Ors. Sisällä pussissa Effronte Photo ja Gracewall Swamp ei häviä vieläkään. Laukatonta juoksua vaan voittaa yläpystyyn. Ykkönen Jolly Roy on kakkosena ja sitten tasaista Gracewall Swamp. Viimeinen 500, 11-0.